Moro! Ja tässä videossa me otetaan Niiloa vastaan pilkkukisa. Ja hän on Niilo. Ja meillä on tietenkin Mokkena Hannes. Tää on 5 poikki ja mä vedän eka. Niilon vuoro vetää. Peli on 1-1 ja mä lähden vetämään. Nyt on Niilon vuoro vetää ja katsotaan meneekö maali. Menee se! Nyt. Peli on 2-2 ja 2-2 ja mitä tekee? Tosi paljon säästiä, mutta vedä. Joo. No niin, tekeekö Niilo 3-3 vai missaako? Niilo tekee. Aina se tuletus. Ei, onko se nyt silleen, että jos mä missaan, niin sitten muita tässä seutilla. Niin, jos Niilo tekee seuraavan, niin sit se niinku voittaa. Kyllä se varmaan on sillä. Joo, no. No aivan sama. Nyt. 3-3 ja Joo. jos Hamppa missaa muita tässä sitten seukilla maali, sitten mä voitan. Ylläinen. Missas. Okei, eli jos Niilo nyt tekee, mä häviän. Niilo lähtee antamaan rankkua. Meneekö? Ai, Niilo on voittaja. Meikä hävis ja no se, että joskus käy tälleen, että hävii. Täällä on näitä sääskiä ihan hitsisti. Okei, ja kiitos muuten tästä videosta, johon mä sain 25 000 katselukertaa aloittajalla siinä silleen. Ja kiitos. Ja sit siinä oli 300 liikkeet. Kiitos siitä. Ja moro!